Aku Pekkarinen edessä, tärkeä turnaus, vastassa OFBC ja Raahen ponnistus ensi sunnuntaina. Millä mietteillä turnaukseen? Lähdetään voittamaan kaikki pelit ja päästään sitten sinne sitä SM-mäkin tavoittelemaan. Että ihan niin kuin Suomen mestaruusmitalleja oot nyt mielessä. Ei mitään muuta voi olla mielessä. Joo. No miten ensimmäinen turnaus, mitä siitä jäi päällimmäiseksi mieleen? No siinä oli sekä hyviä ja huonoja hetkiä, enimmäkseen varmaan niitä hyviä, eikö huonoja. Mitä hyviä hetkiä jäi mieleen? No hyviä hetkiä jäi tietenkin merikoskivoittoja mieleen. Siinä odoteltiin, että tiukka peli tulee, mutta ei se loppuisessa ollut tiukka. Hyvin pelattu. Joo, ja itse olit siinä maalissa ja onnistuit omasta mielestäsi kouluarvon sanalla. Seitsemän. Ei se ole kovin hyvä numero, ole kyllä seiska. No tuota, millä lääkkeillä OFBC, joka viime kaudella oli ylitsepääsemätön vastustaja, kaatuu sunnuntaina? No ihan omalla pelillä pidetään pallon mahdollisimman paljon ja sitten rahoitetaan tarpeen tulle. Ja hyvällä pelillä niin pidetään helposti erää pallo itsellä. Ja niin kuin Merikoskeen vastaan pidettiin, niin kokonainen erä, toinen erä pidettiin koko ajan pelissä niin kuin pallon hallussa ja samalla tyllä. Entäs Raahe? Viime vuonna alkukaudesta tappio, loppukaudesta voitot. Miltä näytti Raahen peli? No, se on ainakin tällä hetkellä näyttää selvästi heikommalta joukkueelta, niin kyllä sitä pitäisi voitto saada ihan perustelilla. No niin, ei muuta kuin tsemppiä peli. Yes. Kiitoksia.